nyt eka tosi keväältä tuntuva päivä, että aurinko paistaa niin paljon, että meidän piti kaivaa aurinkolasit. Ja sen lisäksi noisen säteet tuntuu lämmittävän tätä hyttiä tosi paljon. Mä ajateltiin tänään pistäytyä Porvooseen ja sinne vähän ulkoilemaan. Mut nyt sitä ennen on vielä vähän ajomatkaa jäljellä, niin ajellaan nyt sinne. Mutta toi tie on aika märkä, niin toi aurinko aika pahasti myös häikäisee siihen. Mutta muuten on tosi hyvä ajosää. Me ollaan kyllä tykätty paljon aina käydä Porvoossa ja käpöttelemässä etenkin just vanhan Porvoon alueella. Ja muuten, mut sit tommosiin luontokohteisiin me ei olla niin paljon vielä tutustuttu, niin nyt on kiva käydä vähän kurkkailemassa. Nyt me just saavuttiin perille ja täällä paistaa kans vielä vähän aurinko, niin nyt me lähdetään käpöttelemään. Me mennään tosta vanhan Porvoon sivusta ja kiivetään tonne yhdelle kukkulalle. Nyt me käveltiin ympäri tää iso Linnamäki. Tää on täältä ylhäältä vähän tämmönen neliskulmanen ja sitten tossa menee vallihautoja ja siltoja niitten yli. Niin... Aika kivat maisemat. Tästä näkee tää Porvoon yllä aika hyvin lintuperspektiivistä. Ne on tosi kauniit maisemat kyllä. Mm-hmm. Ja etenkin nyt kun just aurinko alkaa laskea tonne hienosti, niin on kyllä upean näköistä.
Täälläkin oli nyt vaan aika tämmöistä lumista ja jäistä, niin me vähän liukasteltiin, mutta päästiin kyllä tänne. Ei tässä ollut mitenkään hullu nousu tänne. Aika vilakkaa silti. Täällä on tämmönen tuuli käy, niin se oikein niinku puree tohon luihin ja ytimiin. Me tehtiin kuitenkin vielä aamulla toi lettotaikina ja nyt mennään paistaa se. Päästään lämpimään. Ja pidetään lettuilta.